Tervehdys, mä oon Ruffe, mä oon meriseikkailija, tuottaja ja teen tämmösiä vähän erikoisempia veneily- ja luontohankkeita. Ja siis tervetuloa mun kanavalle ja mun uuden videon pariin. Ja tervetuloa tänne mun veneen sisätiloihin. Ollaan tällä hetkellä täällä Lauttasaaressa HSK:n laiturissa. Me siirrettiin vene tuolta saaristosta nyt tänne Helsinkiin. Mulla on meinaan starttaamassa uusi projekti ja sen tiimoilta nyt sitten alan valmistelemaan tätä venettä lähtökuntoon. Mutta mä kerron sitä vähän lisää tuossa videon lopussa. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, mä haluan kiittää teitä ihan hirveän paljon siitä, että te olette kiinnostuneet tästä kanavasta ja te olette katsonut mun videoita. Mun suositumpia videoita katsotaan jo yli 100 000 kertaa ja mun kanava kasvoi viime vuonna yli 10-kertaiseksi ja siitä on kaikki kiitos täysin teille. Ja suuri kiitos kaikista mahtavasta palautteesta, kommenteista, tykkäyksistä. Niillä on ihan valtava iso merkitys ollut siinä, kun näitä videoita tehdään. Mä en ole koskaan tehnyt My Dayta, mä en ole koskaan tehnyt My Weekia, joten mä ajattelin nyt, että mä teen My Winterin, eli mun talven. Eli mä näytän tässä vähän, että mitä viime talvena tuli tehtyä. Toki tuli taas jälleen kerran oltuu vesillä tosi myöhään purjeveneellä ja sitten vähän ehkä ajettuu siellä jäissä taas moottoriveneellä. Niin mä näytän vähän matskua sieltä. Mutta ihan ensimmäisenä mennään katsomaan, että päästiinkö me purjeveneellä tämmöiselle erittäin haastavalle ulkoluodolle. Tervehdys täältä mereltä, ollaan marraskuun loppupuolella, se on 22. päivä ja ollaan Esän kanssa tässä niin sanotusti purjehtimassa täällä saaristomerellä ja meillä olisi tämmönen vähän jännempi prokkis, vähän semmonen niinku pikku haave ollut tässä meikäläisellä, että pääsis tonne Bengtsäärin lähettyvillä olevalle tämmöselle ulkoluodolle, missä on käynyt siis monta kertaa moottoriveneellä, mutta menis sinne purjeveneellä. Se on erittäin ahdas sola, mihin pitäisi vene ajaa itse asiassa pakittaa, eli peruuttaa sinne sisään. Lähdetään kokeilemaan ja katsotaan miten tässä käy. Paas meillä on vauhti. Meillä on nyt 5.5. Mä ajetaan siis koneella tällä hetkellä, eli ei ole purjeta ylhäällä. Johtuu siitä, että me ollaan menossa kohta tuosta Öyrön kulmilta ulos tonne niin kuin avomeren reunalle ja täällä pitää olla tosi varovainen, koska me ollaan siis väylien ulkopuolella totaalisesti ja yritellään katsoa, että miten nuo matalikot ja kivet tossa sit asettuu. Joten hitaasti mennään, keli on hyvä, 4-5 metriä sekunnissa tuulta ja meillä on semmonen tunnin matka tästä vielä. Siellä on toi saari tuossa edessä. Upea keli. Kivikoita on ihan joka paikassa. Täällä on köydet valmiina jo laitettu. Vaaditaan pitkiä köysiä. Niitä pitää olla paljon. Renderit on alhaalla. Siellä on Bengtsääri. Vielä välillä hönkii tuommoista 5-6 metriä. Kyllä on se tyytynyt aika lailla. No niin, ollaan ihan lähellä tätä saarta jo tässä. Tai ulkoluotoa lähinnä. Ja ei voi uskoa, se on tossa noin. Siitä ei löydä niinku kovin hevillä kyllä sisäänmenoa. Et se on kyllä niin hyvin piilotettu. Mut sinne me pyritään vaan mennä jotenkin. Vesihän on tosi kirkasta täällä, eli se helpottaa nyt siihen menemistä. Eli voidaan katsoa vähän niitä syvyyksiä. Mut vähän jännittää, pakko sanoa. Ollaan tässä kuitenkin suht lähellä rannikkoa, mutta ulkomerellä kuitenkin. Ja ulkomeren reunalla. Bengtsäär näkyy tuossa edessä hienosti. Ja fenderit on ulkona. Köysiä on laitettu pitkiä sellaisia erilaisia, että päästään hyppäämään sinne kalliolle. Ja tässä mennään niinku tavallaan semmoiseen kapeeseen solaan kylkikiinnityksellä. Vasen on tärkeä. Joo, mutta 2.8 vielä.
Miltä näyttää? Aika pahalta. Tiukka on. Paljonko on syvää? Tää? Onko syvää? 1,6. Miltä se näytti? Se matalalta näyttää. Ei me varmaan päästä. Se on niin lähellä nyt. Se menee 1,6 toi syvyys tossa. Täällä on nyt vesi on niin matalalla. Se on tossa, se on se paikka. Tossa noin. Sinne pitäisi taittaa tää vene. Vaikuttaa liian kovalta riskiltä, että 1,6 näytti mulla syvyyttä. Se tarkoittaa, että siinä on ehkä 1,8. Marginaalit on pienet ja sinne pitäisi itse asiassa vielä pakittaa. Elikkä me käytiin äsken vaan kokeilemassa. Ei viitti mennä, ei voi mennä. Liian kova riski lähteä tonne noin. Nyt ollaan menossa Öyrööseen, kello on jotakin, olisiko se 3 pintaa. Kohta alkaa aurinko laskemaan täällä ja mennään tonne ja aletaan tekemään ruokaa. Siinähän tää menee tää ilta. Ilta on aika pitkä täällä merellä näin sitten niin kuin talviaikaan. Tai myöhäissyksy tai alkutalvi, miten tää nyt voidaan sitä kutsuakin. Mutta kiva päivä, oli tosi jännä katsoa, että päästäänkö sinne ulkoluodolle. Ei päästy. No niin kuin näkyy, niin kaikki ei aina onnistu, että pitää jättää jotakin tulevaisuuteen, että joku päivä mennään vielä sinne ja saadaan vene parkkiin sinne kallioiden väliin. Mulla oli vene tosi myöhään vesillä, alkoi jäitä tulemaan jo, joten mulla alkoi sitten niin kuin loppuvalmistelut sitten siihen, että saadaan vene ylös ja tämmöstä menoa oli sitten siinä. Ollaan täällä saaristossa, vene on tossa jäissä, sataa lunta ja pitäisi alkaa laittamaan sitä kuntoa, että se saadaan ylös. Tää on todella liukasta puuhaa tässä kannella tällä hetkellä, että pitää olla erittäin varovainen. Mäkin oon yksin täällä saaristossa. Että kansi on aika jäässä. Luntahan täällä on kyllä jonkun verran. Noniin, kompassikin tuli näkyviin. Vähän jäykkä on, joo. Nyt mennään sisätiloihin katselemaan, että jos laitetaan vaikka vähän lämpäriä päälle. Se voi sulattaa tätä venettä. Kokeillaan, päästäänkö sisälle. Noita pois. Jäätä pois. Meneekö menee? Meneehän se. Näkeekö täällä mittaa? Joo, no niin. Täällä on patjat viety jo pois. Vähän on ruokaa jäänyt tonne keinustoille vielä, mutta ne otetaan tästä samalla myöskin nyt sitten matkaan mukaan, jolloin meripunkat. Eniten jännittää lähteä jo kone käyntiin. Huhhuh, kone lähti käyntiin. Vesi juoksee. Ai että on hieno. Voiko me voitais pitää pureveneet läpi talven täällä vedessä? Kausi olisi pitkä ja veneelle olisi enemmän käyttöä ja ei tarvitsisi nostaa. Paljon sellaisia hyviä juttuja. Joo, no nämä köysihommat, jotka on tosi hankalia tässä talviolosuhteessa, kun ne menee niin koppuraa. Köyttä löytyy. Paljon, mutta ne on suht ok kunnossa, mutta ne pitäisi saada läpi täältä menemään tuolta noin.
saadaan ne pois. Tonne. On lunta tulvillaan. Vasemman eli paapuurin köydet on saatu jo irti. Takaa köydet olemaan pikkuhiljaa paikalla ja puomi pitäisi saada vielä pois. Köydet on vähän hankalia, kun mullakin on aina todella paksut köydet. Sitten kun mä menee vähän niin kuin jäähän, niin näiden kanssa on vähän hankalaa. No ne. Tiukka on päässyt menemään. Pikkuhiljaa. No hyvä. Tokihan tässä voisi käsineitäkin käyttää, mutta se olisi ihan liian helppoa. Kyllä tässä pitää vähän olla tämmöstä tekemisen meininkiä. No. Eilen oli aika paljon hommaa tuossa veneessä. Kaikki oli ihan täysin tietenkin jäässä ja koppuraista ja hankalaa, niin meni vähän pitempään. Joten mä siirsin sitten tämän itse veneen siirron tälle päivälle. Ja samalla tämä vene tuli tähän toiseen tämmöiseen laituriin, josta on helpompi lähteä. Mutta kuten näkyy tuolla takana, niin ihan jäähän tämä tietenkin on mennyt. Tämä on hyvin hyvin ohut jää, että ei mitään semmoista niinku hätää tässä. Mutta jonkun verran ehkä pitää nyt tuolla moottoriveneellä avittaa, että saadaan tämmönen ura auki tähän. Nyt tää murto, tää ohut jää tässä ja saatiin tämmönen ura rakennettua tohon. Ei mitään, aletaan irrottelemaan purkkarin köysiä. Ja siirrytään merelle. Yes! Mene irtoon. Pitää olla varovainen. Olin tehdas suuntana. Aina sen jännä paikka tämä näin, mutta nyt näyttää hyvältä. Tulee hienosti perässä, siellä on moottori ylhäällä, että se ei turhaa niin kuin vedä sitä mihinkään suuntaan. Ja aika makea keli tuli, täytyy sanoa. Hyvin päästiin irti tuosta rannasta. Kaikki hyvin. Aika reipas lumisade tuli. Mut ihan mielettömän upea sää. Ja jos nyt ei tarvitsisi venettä nostaa, niin vois lähteä vaikka purjehtimaan. Kohta ollaan Taalin tehtaalla, 15 minuuttia vielä, niin päästään suoraan sitten ostoon. Sovittiin justiinsa, että sieltä tulee kaverit vastaan, kun mulla on toinen vene tässä perässä, niin se on yksin aika hankala sitten näiden kanssa toimia. Että. Moi Kiko, mitä kuuluu? Mitäs tässä? Nostetaanko vene ylös? Eikä ei ruvee olemaan sen aika. Nyt on vene täällä kivasti paikalla ja nyt sit vene nostaa ja katsotaan vähän miltä pohja näyttää ynnä muuta. Ja no niin, siinä lähti hienosti masto pois ja kaikki meni hyvin rauhallisesti ja ei mitään ongelmia sen suhteen. Se nousi ihan kivasti tommosella kunnolla isolla kraanalla, niin kaikki härpäkkeet siellä ylhäälläkin pysyy hyvin sitten paikalla. Seuraavaksi olisi vielä tuo veneen nosto.
siellä. Vene on turvallisesti ylhäällä pohjan pesussa. Ja kaikki meni hyvin. Veneen, siis moottorin vetolaitteessa oli ihan hirmuinen määrä näkkiä, joka oli jotenkin aika erikoista. Mutta näin se vaan on. Nyt on ollut niin lämmin kesä, että se on varmaan sen tähän tullut aika paljon sinne tavaraa. Muuten pohja ihan puhas. Ja menemme sisälle kaikki hyvin. Nyt sisällä katsotaan myöhemmin vähän, että mitä kunnostushommia tehdään ensi vuodelle. No talvella saaristossa tapahtuu paljon erilaisia asioita. Mutta tämä seuraava juttu, mikä kävi, niin oli aika ikävä ja aika surullinen tilanne. Joutsen makaa tuolla jäissä. Päästäänkö sinne? Tuolla se makoilee, joutsen parka. Yritetään päästä nyt sinne ajamaan sen viereen ja katsomaan, mikä tilanne. Mutta tässä on niin matalaa nyt tällä kohdalla, että pitää katsoa, että ettei vaan kone ota pohjaa. Mä voin. En tiedä mikä tälle on tullut, että onko sitten jäänyt ihan jäihin vaan kiinni ja kuollut siihen. Onko karmea tilanne, jos niin on käynyt, mutta ainakaan sille ei niin kuin sinällään näy mitään. Niin kuin verta eikä mitään tällaista, että tämä jäähän tuli tänne aika nopeasti, että sitten jos se siihen jää kiinni, niin siihen se sitten riutuu. Voi voi. Tuohon mä laitan sen saaren kärkeen nyt sitten makaamaan ja todennäköisesti merikotka tulee sen ottamaan jossakin vaiheessa siitä sitten ja niin se luonnon kiertokulku sitten täyttyy siinä ja harmittavaa tietenkin ja jotenkin vielä tuntuu vähän tosi surulliselta myöskin, koska tässä pyöri äsken sitten tämmönen yksinäinen joutsen, joka todennäköisesti oli sitten sen kaveri sitten siinä ja mutta näin se menee. Tämmöistä se elämää on. Ja mikä video tää nyt sitten olisi, jos ei vähän moottoriveneellä jäissä ajettais?
tällaista tää jää on. Mitä toi nyt on? Onko toi nyt 5 senttiä? No niin, ja sitten tähän mun uuteen hankkeeseen, josta mä oon erittäin innostunut. Se starttaa kuukauden kuluttua ja tässä on pieni videopätkä siitä. Mä oon tekemässä Suomen suurimman yhteispurjehduksen ja sen hankkeen nimi on Yhdessä koko rannikko, mikä tarkoittaa sitä, että mä purjehdin mun veneen Virolahdelta Tornioon ja siinä välissä mä otan 120 ihmistä matkaan mukaan. Käytännössä se tarkoittaa siis sitä, että joka paikkakunnalta, missä me pysähdytään, niin mukaan tulee uusi 4 hengen miehistö. Jos sua kiinnostaa tää hanke, me käymään sivustolla www.yhdessäkokorannikko.fi. Sieltä löytyy lisää tietoa, sieltä löytyy hakulomake. Mä tulen kertomaan täällä videoilla vielä lisää tästä projektista, mutta tää oli nyt semmonen alkusysäys tähän uuteen hankkeeseen. Käykää tsekkaamassa, mä otan linkin myös tonne esittely-infoboksiin, se löytyy myöskin sitten sieltä. Ja jos kiinnostaa, hakekaa mukaan. Ruffe lopettaa, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!